kotkalaisten puolesta puhumassa Tamas Provorovis ja valmentaja Sami Ristilä ja Interiltä Mika Ojala ja Jopp Draxman. Aloitetaan pelaajien kanssa. Tamas, teille toinen pisteetön reissu tänne Turkuun nyt kuukauden sisään. Mikäs siinä oli ongelma tänään? No, kaksi. Vähän helpohko maali, että meillä kenttätasapaino vähän venyi ja sitten vastahyökkäyksestä jätettiin liikaa tilaa. Sitten vastustaja pääsi hyvin vastahyökkäyksiin ja sitten nopeat käreet ja nopea vastaisku siitä. Kaksi maalia tuli siitä. Sitten olisi pitänyt itse tehdä maali, ei saanut painettua toislaksua puskua alas ja sitten siinä oli tyhjä maalikin ja muuten. Et ei tehty ja sitten vähän tuommoinen ihmeellinen kolmas maali. Että ei ole ultima paria, mutta se nyt oli kosmetiikkaa loppujen lopuksi. Se ei tee maalia, niin ei sitten voi voittaakaan. Sanoit siitä puskusta, että se ei ehkä mennyt sisään sen takia, sulla oli tuommoinen pääsuojus. Kerro vähän, mikä se suojus oli, miksi sä pelasit? Ei, mä oon saanut pari aivoteräystä, niin mä pelaan tuollaisella suojuksella. Ei se siitä ollut, mä en vaan puskinut alaspäin sitä palloa, en saanut painettua. Että kyllä se ilmapantaa, niin jos puskee ylöspäin, niin ei voi mennä maaliin. Kyllä. Mika, nyt pienen tauon jälkeen tuli maaleja niin joukkueelle kuin itsellesi, niin miten matsi sinun mielestä meni? No totta kai, tää on tosi tyytyväinen 3-0, niin meillä oli viis peli ilman voittoa nyt tässä ennen, niin tosi tärkeää, että saatiin käännettyä nyt on otettu 3 pistettä, että toiseen puolelle oikeastaan, eka puolelle eka pelattiin aika hyvin sen alun jälkeen, että saatiin ne pari maalia ja sitten toiseen puolelle niin vähän tai Kotka pääsi aika hyvin mukaan peliin ja sai ne paikkas, mutta ei saanut onneksi maalia ja sitten tuo pustetti 3-0, mutta et pitää olla tyytyväinen pisteeni. Tässä oli nyt pieni tauko maaotteluiden takia, niin oliko se ehkä ratkaiseva asia siinä, että olisi ihan paremmin jalka nousi tuolla kentällä? No totta kai se vaikuttaa, että pääsee 5-6 päivää huilaan, että kuitenkin tosi paljon matseja alkukauteen, niin tuntui jaloista näin hyvältä ja se oli tärkeä, että saatiin pelaajia takaisin taas ja loputettu jo. Ja otetaan lehdistöltä kysymyksiä pelaajille. Mika, teidän suus aika hyvin toi yhteispiirin Napojun kanssa. Olitte vähän liiankin epäitselleitä ehkä jossain vaiheessa. No joo. Se yksi syöttö sulle. Joo, kyllä. Se huono syötti kiiltä, mutta mä olisin ollut tietysti tyhjissä, mutta joo, olisi voinut olla vielä röykeämpi, niin olisin kiinni, kun voinut itse tehdä siitä maali vaan. Mutta joo, Kingas on hyvä pelaaja, se on ollut tällä kaudella meidän yksi parempia pelaajia. Koko ajan vaarallinen kyllä. Mitä siinä tässä maalissa nyt Pada veti vähän hutiin, ei hämännyt sua sen kuitenkaan? Ei, mutta siis Pada tarkoituksella päästi se. Päästikö? Joo, se nosti tahallaan jalan yli, että se näki, että mä oon takaa vielä. Ihan penamaali ja kiimaali, että siihen femmat kun pääsee vasturiin pistään, niin heille iso kiitos. Mites siinä 3-0 maalissa, niin sait tökättyä sen Lorin siitä aika hyvin pallosta? No joo, pieni semmonen, ei nyt ollut tönäisin, mutta katsoin, että ei hän kattonut yhtään, että mä oon siellä takaa. Ja sit sain siitä pallon ja pallon sisään. Totta kai kiva tehdä pari maalia. Tässä on toinen puoli, joka ei oikein mennyt samalla tavalla kuin eka meni hyvin, mutta sitten vähän jollain tavalla liike ehkä loppuisi vai mitä sä tykkäsit? Joo, liike loppui ja ruvettiin niinku pelaa vähän naivisti. Ruvettiin kikkailemaan semmoisia paikkoja, niin, missä pallo vaan liikkeelle ja juoksutaan vastustajaa. Ihan omaa hölmöyttä, miksi päästettiin Kotka mukaan toisen vuoden. Tämäs, minkä takia teidän joukkue on niin pirun vaikea tehdä maali? En tiedä. Nyt he ei ole mennyt pari peliä kyllä, mutta kaksi viime peliä me ollaan luotu paljon paikkoja. Että sitä ennen meillä on ollut tosi paljon poissaoloja nimenomaan hyökkäyspäässä. Ja meillä niin kuin kuitenkin kapea rinki, niin kyllä se vaikuttaa ja paljon pelejä on ollut siinä alla. Mutta nyt kyllä mä uskon, että kun rupeaa menee sisään, että tänään ei mennyt vielä, mutta ensi pelissä menee varmaan sisään. Kuin tuoreet, niin sulla on aivan kärätys, kun se mitäs sitä nyt on? Sitä nyt vajaa pari viikkoa. Niin. Mulla on oikeastaan just aina ennen Inter-pelin majan jättänyt yhden pelin. Niin, se on pari vastaan. Joo,
En, mä en oo päässyt Maaria minä vasta kertaa kappelaan. Tosiaan selitti tulla siinä. Joo, jos tuu, vois vaan tehdä pari maalia siihen alle, niin olis tänäänkin ehkä mennyt sisään. Mutta. Onko se niinku joku lääkärin määrä, että täytyy palata siellä paljon? Ei se, kyllä se on suositeltava, mutta tota, kyllä se on ihan mun oma päätös tossa. Et nyt kun on tullut jo, toi oli kolmas aivoterais uralla, enkä mä nyt rupee väistelemään noissa tilanteissa. Niin, tota, vähän siihen pitää sieltä kuitenkin tottua, mutta hyvä sillä pelata. Tietenkin se on tärkeä, että uskaltaa pelata se täysin. Se, kun se rupee varomaan, niin ei oo enää, on entinen pelaaja sitten. Et hyvä, että tommonen mahdollisuus löytyy, että on tommosia kehittää. Hyvä. Kiitokset pelaajille. Te voitte poistua pukuhuoneen puolelle. Kiitos. Ja jatketaan valmentajien kanssa. Sami, mitkä ovat omat kommenttisi tästä ottelusta? No joo, kyllähän me tehdään itselle vaikeaa, kun ei tietysti niitä maaleja tullut viime aikoina, niin se paine kasvaa tietysti. Päässä ja mutta se eka jakso mitä oli ja mitä tuli siinä, niin kyllä meidän pitää niistäkin suoriutua paljon paremmin. Tietysti tietyllä tapaa sitten lisäksi tässä sanoa, että ne oli tiedossa vastustajan vahvuudet niissä tilanteissa ja niitä on käytetty taululla ja harjoituksia on läpi, niin se ei siihen auttanut. Sitten toisen jakson semmoinen tietynlainen, ehkä edellisiin peliin, kun me ollaan tappiasemaan jouduttu, niin aika isokin ryhtyliike sillä lailla, että uskallettiin ruveta paljon aktiivisemmin sitä, mitä piti ensimmäisenkin jaksolla näkyä, ehkä enemmän rohkeampaa pelaajista ja rohkeampaa menemistä niihin pääseihin ja leittää taas sellaista painevuostosta ja tietynlainen aloite siinä pelistä. Luotiin riittävästi taas kerran paikkoja, että en tiedä mitä, jos hän olisi niistä saanut niistä paikoista, olisiko taas sitten kunnon painevia. Tai lisää painetta, jos on tullut pistä tuliasena. Tietysti kolmas maali kosmetiikka, mutta ei ole ihan kivoja lukemia ottaa. Mut kyllä Interi tosi terävästi ja ahnaasti meni ensimmäisen jakson niin tilanteen, että oli niin kuin sanottu, niin enpä itsekäistä tai niitä, jotka on niitä maaleja, oli saatu. Että ei niitä pelkällä huonolla puolustumisella tule. Mutta kaiken kaikkiaan, niin maali voisi jostain nostaa nyt meille, niin se olisi just, varmasti aika tervetullut joukkojen itseluottamuksen kannalta. Okay, and your comments? Yeah, most important part was for us to win. And I'm happy with the result and with the first half, especially in the way of play. I think a lot of good movements, good attacks. Not scoring enough, but okay, it should be that you have to continue with that. The second half, and again, the second half was again, but we're not in the flow that you see, because there was a lot of space to play also in the second half, and the choices we made were too much forced. And then, of course, it goes this and this way, and it was not controlled enough the second half anymore. Despite that, we have a lot of chances, of course, second half, and that you have to do better. So happy with the result. It's the first half, happy that the fight is coming back. Diego coming back, you get more choices, but we should play better with the ball and simpler, and not making so many mistakes in the pass as we did in the second half, because we give away still too many chances. If you look at this game, it should be much more easy. Ja kysymyksiä valmentajille. Do you have some break now after this game or no? No free day. We play, of course. We have to have the break with Johannes, what the players association agreed or something. You have to be free there, but of course we have to play Monday. So we will just continue, and then we'll see. And after it, the schedule will be a little bit coming more normal and things of that. So we have a home game. That's a good thing. After it. Was it planned to have one half for Kairinen and one half for Da Costa? No, but Kairinen played Monday whole game, and the thing was that I wanted to start with Anolfo, but he
he got some problems with his health, and then of course we have to make some decisions. The Costa just come back, maybe half an hour or like this, we have to do it. So it was not on purpose. We would give Da Costa half an hour and Kahn an hour. That was more the way we want to play. But of course we have to change that in half time. Do you believe so that Ono can play already on Monday, or is it? No, medicals, they say that we have to wait for the results, and the results will be Monday there. So I cannot do it. Is it only flu or something? Or? I hope. So they tested the blood things, because he was not feeling well, and in the last game not so playing well, so I don't know, maybe there is something, maybe not, I hope not. But he has already tested the things, but the results are coming Monday, they say, and it was not allowed to let him play today. What about Lehtovaara? Some new information about him? It goes well. And will be that he started training with the team. I think he is doing it now a little bit already. He will see the doctor, and I count a little bit on 2 weeks that he can be maybe participate again. The only thing will be maybe the kicking that we have to see. Okay. But it goes well in that way with him. Yeah, but it's too early to say when he can play. Yeah, that I don't know. Hyvä. Jos ei enempää kysymyksiä ole, niin kiitokset valmentajille, lehdistölle ja